kaupalta terve. Sulla on vissi jotakin auto-osia siellä näin oottelemassa, kun tuli tämmönen isohko paketti tänne näin. Tuu vaan... Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? Joo, nähdään tuosta. Morjes!
korjaamolta. Tota se sun tilaus, niin mä oon nyt hoidettu, että... Hei, olen Simo kumppani lehdestä. Minulla olisi juuri... Thank you.
Ai, ai, ai.